Voilà. Oh. Ihan vittu sama. Toisaalta samat rungot, samat akselit, samat renkaat. Lyödään vähän panoksia. Ole aika. 2.40. Mitähän ei lopu? Niinku aikana erään nuori roman perä tulee ETVlle, että se menee sinne kiikun päälle. Tää meni ihan käsittämättömän hienosti sillä saftilla. Ja miten tää on? Kyllä nyt luistaa. Aikaa paljon. Ja minuutti 40. Kaksi viisi. Riittikään mulla pistää. 11 sekuntia.